Misäkäinen ajokortti ihan hirveesti paina siellä taskussa. Täällä saa kyllä pyörittää. Oli ihan hetken odota vielä. Nyt saa tehdä taas. Polttavaa toisella puolella. Kuume peissä eli... En mä ole vitun teletappi, kun mä olen vaan teletappi. Selvä. Jos mä olisin vitun teletappi, niin se kertoisi, että mä olisin oikeesti saanut... Ai sä oot sä, moi. Moi. Onko sulla sytkäriä? On mulla. Okei, mä tarviin sytkäriä. Ootte varma? Mitä te haluatte sanoa tälle viidille? Morjes, hepha! Paljon paremmin kuin DNT. Tervetuloa. Suomen paras viiti. Täällä on liiderit on kaikki kännissä. Megafonilla näyttää teletapeilta. Tervetuloa. Ei olla kyllä. Homoilla on Honda. Okei. Vittu se on Milanovis. Ajaa! Haista vittu! Haista vittu! Älä tänne päin! Vaikka se boardi oli, se ei oo musta. On tämmöisiä kivoja suoria. Muuta kuin meikäläisen housuista löytyvä pökäle tällä hetkellä, mutta kuitenkin. Ei siis mua oikeesti henkilökohtaisesti vituttaa lähettää teidät kaksi. Mutta mulle ei nyt paljon annettu vaihtoehtoja. Mulle... Joo. Vois joku selittää mulle, että mitä vittua just on. Vähän se Audi sen vei. Mersutus kun yritti varastaa 5 metriä ja hävisi 150 metrillä ensimmäisen 10 metrin jälkeen. Riitä 150 metriä. Tervetuloa.